If possible, do a U-turn. If possible, do a U-turn. No niin, nyt lähestytään Raisilta sitten tässä. Joo. Just ennen rautatietä. Tulee 70 rajoitus. Kyllä. Mittari näyttää 64 kilometriä tunnissa. Toisenkin kerran julistetaan, että 70. Saavutaan tähän radalle. Siellä on tolppa. Mittari näyttää 66. Ajetaanpas radan yli, poinks. No niin. Jännityksellä odotamme, mitä tästä nyt tapahtuu seuraavaksi. Tullaan Raisioon. Mittari näyttää 69. Nyt tuolla nyt sitten seuraavaksi tulee toi taajamamerkki. Mutta ei vieläkään näy mitään. Mutta ei ole nopeusrajoitus, Ei ole tämän mukaan. nopeusrajoitus muuttunut mihinkään tämän mukaan. Okei, siis tossa on taajamamerkki. Tässä on joo. taajamamerkki, joka tietysti voi tarkoittaa sitä, että, tai voi tietysti tarkoittaa, mutta tarkoittaakin varmaan sitä, että taajama nopeus, mutta edelleenkään liikennemerkkiä, joka sanoisi mikä nopeusrajoitus tässä on, ei ole. Ainoastaan edelleenkin se 70, jonka olettaisin, että edelleenkin on voimassa. Ainakin naisen logiikalla. Edessä näemme nyt sitten, tällä hetkellä ajamme tasan 50, koska tämä vastaan tuleva mittari välähti edellisen kerran, jolloin ajoimme 70. Sen nopeusrajoituksen mukaan. Ja nyt tullaan sitten kyltillä, jossa lukee, että rajoitus on 50. Nyt rajoitus muuttuu meidän käsityksemme mukaan 50. Näin loogisesti ajateltuna siinä on nyt 50. Okei. Oliko tämä tässä? Tämä oli tässä. Nyt siellä tulee jopa toinenkin, jos lukee 50. Nyt tiedämme, että on 50, juu. Joo.